No niin. Beagle Point. Nyt ollaan Beagle Pointissa vihdoinkin. Fuel scooping. Fuel scooping complete. Eli suomeksi aivan helvetin kaukana maasta. Mitähän täällä Beagle Pointissa nyt pitäisi oikeastaan tehdä? Tavoitehan oli tulla tänne, mut ei täällä ole mitään miittiä sovittu. Mut tossa näyttää olevan joku laite. Jonkin sortin poiju. Turistipoiju, eli englanniksi tourist peconi. Jospa katsois sen. Saatana, täällähän on porukkaa. Tommonen tarina. Tässä surraa jotain miehen parasta ystävää. Koiraa, jonka mukaisesti tämä Beagle Point oli nimetty. Mut mitä helvettiä? Täällä oli turistialuksia. Täällä asti. Tosin ne katosi. Ei niitä näy missään enää. No siellä se joku vetää turistialuksella. ABV Galactic Travel Agency. En ois uskonut, että täällä löytyy tällaista porukkaa. Tästä on tullut turistikohde. Mä mietin, että mitä mä nyt tekisin täällä. Eli mikäs tää on? No, sehän on linnunrata. Tää on osa linnunrataa, mutta ollaan niin reunalla, niin se näyttää siltä, kun ei oltais siellä. Mut mä ajattelin nyt näin, että jos menis kauimmaiseen mahdolliseen paikkaan, mitä täältä löytyy. Elikkä käännytään ympäri. Nyt linnunradan keskustan selän takana. Elikkääs. Just niin päin, että se jää ton tutkan mukaan selän taakse. Sit supercruise päälle ja ihmettelee, että löytyykö tässä jotain laskeuduttavaa. Tästä pitelee, se on varmaan toi tuolla. Beagle Point 9 näyttää siltä, että se voisi olla aika kaukana. No.
0,08 G:tä sanoo tällä hetkellä mittari, ei paha. Olisi linnunrata nyt mun selän takana. Yhä. Haluan hyvät näkymät nimittäin. No niin. Olisikohan toi kraateri jännä paikka? Jos siihen kohdille yrittäis. Tässä sitä ollaan.